Eli moi kaikille ja tervetuloa uuden videon pari. Tää video on semmonen, me tilattiin mulle joku aika sitten sellainen Arotsin pelipöytä. Tähän tulee kuva siitä. Ja tosissaan, nyt mulle soitettiin äsken matkahuollosta, että mulla olisi tulossa pari pakettia ja ne on tulossa ihan just. Eli sitten sanoin, että se pakkaa auto ja tuo sen, niin mä ajattelin, että mä tekisin teille niinku sen, kun se tuo sen. Ja tai niinku en mä tiedä kuvaanko mistä, kun se tuo sen. Mä kuvaan, kun mä kasaan sen ja sitten kun mä laitan sen tohon käyttöön. Ja tosissaan mun pitäisi nyt nopea vähän siivotella huonetta, että se mahtuu tänne, koska niinku, että se menee tohon, toi pitää heittää, toi pöytä menee tonne johku. Sitten huono on vähän likana, tai ei likana vaan sotkunen, niin mun pitää vielä siivota, että pystytään sit väsäilemään. Ja tääkin lähtee tästä vissiin, tää härpäkin tosta. Sitten puuttuu enää pelituoli, ja sit kun mä saisin vielä näyttää kaksi näyttöä toimimaan, niin sit ois niinku bueno, koska joo, nyt mä rupen siivoamaan äkkiä. Nyt se toisen pöydän tässä näin on, tuli kahdessa eri paketissa. Ja nyt mun pitäisi sitten vielä imuroida täällä. Imuroida ja sitten mun pitäisi jotenkin saada nämä kaikki siirrettyä tästä yli tähän johku. Ja johot irti ja kaikkea, tästä tulee niin vaikeeta. Ja mä katsoin yhden kasaamisvideon tosta. Vähän aikaa sitten. Ja siis siinä meni joku 4 tuntia, kun se kasas sen. Mä oon, fuck, ihan oikeesti. Mulla ei voi, jos mun menee niin kauan, niin mun menee motti. Toisaalta nyt on perjantai, niin viikonloppu, niin ei se silleen haittaa. Mut joo, nyt lähdetään imuroimaan vähän. Hashtag professional cleaner. Tässä on nyt toinen paketti. Toinen paketti on tässä. Mä en tiedä kummas mun pitäisi aloittaa. Mut tossa lukee 1/2. Tässä lukee 2/2, niin mä aloitan tästä. Tämä. Elikkä täältä löytyy, te ette näe mitään, nyt näette jotenkin, täältä löytyy, mä veikkaan, että, no, pahvia, aina. Mä veikkaan, että, tää on se hiirimatto, mikä tulee siihen päälle, joo. Tää on se hiirimatto, koska tässä on toi kuva. Eli täällä laitetaan ihan viimeisenä. Mut sitten, täältä löytyy. No nyt on eka jalka kiinni ja mulla tuli äsken vähän ongelmia siinä, kun mä luulin, että jalan olisi pitänyt olla niinku näin päin, että tää niinku... Joo, Basu, ketään ei kiinnosta. Voitko jatkaa tätä videota? Ai ei. Joo, okei, älä jatka. Joo, jatka selittämistä vaan. No niin, joo. Täällä, niin tää tulee tänne päin. Sitten mä yritin rupea laittaa niinku tätä tähän jalkaa kiinni. Se ei mätsänny mitenkään, niin sit mä vasta ajusin, että nuo jalat menee, tai tuo leveämpi on kohta menee silleen niinku sivuttain. Niin nyt mä sain tän ihan helposti ja nyt homma jatkuu taas ja sit mä jatketaan taas kohta. Nyt on saatu eka boksi tehtyä. Se eka homma. Tässä on vielä toinen avaamattomana. Tässä on nyt tää kehikko valmiina, jalat valmiina ja sit aletaan vaan duunat tätä levyä tähän näin. Ja tää on niinku ihan just valmis. Mä oon tunnin nyt duunailut tätä. Ja tossa oli niin paljon ruuveja, että mun piti vähän uudestaan tähän yksi juttu. Joten... Ja sitten ollaan aika lailla valmiita. Aletaan vaan duunailemaan. Siinä se nyt ois. Puuttuu enää tää rulla, tai tää hiirimatto siitä.
mikä menee koko pöydän alueelle. Ja sitten toi pussi juttu menee tonne alle, sinne saa johdot. Ja mä olin äsken tuolla alla, tuolla jäi mun lippis sinne. Mä olin tuolla alla äsken laittamassa joku, mä en tervetty kaumaan, joku puoli tuntia äsken tuolla alhaalla laittamassa ruuveja tonne pöydällä kiinni. Paljon kello on vetävä. Ton verran. Mä oon 2 tuntia tasan 2 tuntia kasannut tätä. Sitten vielä toi hiirimatto, toi pussi ja nää kaikki kamat siihen ja homma on done. Kattokaa sitä pöytää. Ai että. Ja sitten kattokaa, täällä on vielä tällainen. Ja siis tää on just sellainen hiirimatto, mitä mä en toivonut. Tää on sellainen niinku pehmeä. Tää on sellainen niinku karhea niinku mun vanha, minkä mä heitin tonne. Mut siis tää on sellainen ihanan pehmeä. Ja siis täällä on vielä tällainen, että tässä on, niinku, tässä on tällainen reikä. Ja sit täällä pöydässä on vielä reikä. Ja mut se ei näy tässä hirveän hyvin. Ja sitten sen saa niinku, tuot saa johdot tonne. Ja sitten alle tulee tosissaan se pussi. Tossa on kanssa ja tossa on kanssa tuolla reikä. Ja sitten alas tulee se pussi, mihin saa ne johdot. Ja sitten, ai että. Nyt mä laitan tästä pussi tonne ja sitten nää backi tonne. Nyt mä saan sen verkon laitettua sinne. Mä en tiedä, kuinka hyvin se näkyy, mutta siellä se on. Ja nyt pitäisi alkaa vaan laittaa noita kamoja takas tohon noin. Niin mä ajattelin, että laitan tän tähän ja alan laittaa noita kamoja tonne.
Ihanaa. Joo, eli tosissaan tällainen tässä tuli. Tällainen näin. Mä aloittelin 3:30 ja kello on nyt 7:50, eikö mikä, 6:10. Ja ei oo, no on toi vähän silleen, että tuolla on se johtaja tälleen, mutta ne ei näy tästä niin hyvin. Ja sit ne on vielä tuolla, mutta tuolla ei ole niin paljon, koska tuolla, ne on tuolla pussissa tossa noin, roskis. Ja tähän mä pyyhin aina kädet, kun mun kädet hikoilee nykyään ja sikana, kun mä pelaan, mä en tiedä miksi. Ja tää, mä oon ihan tyytyväinen tähän näin. Ja nyt, jos katsot heti kun tää tulee, niin kiitti kun katsoit ja hyvää viikonloppua kaikille. Ja tää video on tässä. Tykätkää, jos tää on teidän mielestä hieno tää pöytä. Ja ei muuta, nähdään seuraavassa videossa, se olisi muuta.